Tässä jaksossa täysamatööri, eli minä, alan opettelemaan, että kuinka myllytetään autoja. Ja tässä on kohde, mihin tuota taitoa lähdetään harjoittelemaan. Niin kuin kuvista näkyy, niin tää on erittäin törkyisessä kunnossa kaikin puolin. Ja valolla, kun katsotaan maalipinta, niin tää on niin pesunarmujen peitossa, että ei oo tosikaan. Täältä löytyy kans monennäköistä tämmöstä maalirajaa, niin näihin kans kokeilla, että saataisko vähän häivyteltyä. Eli ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan, että saahanko tästä erittäin kuraisesta ja harmaaksi narmut hiasesta oikeasti siisti. Tämähän on siksikin hyvä harjoitus, kun heitä tästä löytyy jo valmiiksi kaikennäköistä lakkavikkaa ja narmoa ja lommoa. Niin tähän saadaan ihan rauhassa harjoitella ennen kuin siirrytään niin sanotusti hienompiin autoihin. Tämmösiä mukavia paikkoja täällä on. Sieltä löytyy vähän ovesta lommoa ja narmoa ja puskurista vähän puuttuu sieltä maalia. Mutta nehän ei pienet vielä tunnetusti komiassa haittaa. Tää on tarkoitus sitten vielä myllytyksen päälle pinnottaa ja sen meillä tulee hoitamaan ihan ammattimies. Eli Hielo Oyltä Matti tulee vetäsemään tähän epukoat pinnotteen. Mutta katsotaan sitä sitten, kun saadaan tämä vekoti ensin myllytettyä. Lähdetäänpä katsomaan, että minkälaisella kalustolla lähdetään oikein hyökkäämään tähän projektiin. Ja niin kuin kaluston määrästä näkee, niin harjoittelu otetaan ihan tosissaan. Eli siellä meillä on vähän Tokian tuommoista johollista myllytyskonetta, sitten löytyy Milwaukeeni akkumyllytyskone, vähän maalipinnan paksuusmittaria, monennäköistä laikkaa, sitten löytyy myllytysaineita, IPAa, vähän mikrokuituliinoja ja pesuaineita. Jännä kyllä nähdä, että kummasta myllytyskoneesta tulee sitten käytössä suosikki. Mutta ihan ekana lähdetään pesemään tuo vekotin ja erittäin huolellisesti tällä kertaa, niin päästään sitten myllyttelemään. Ja siihen käytetään tätä kahvinkeittimen kokoista painepesuria. En oo kerinnyt vielä hommaamaan mitään semmoista tosissaan otettavaa mallia. Ei muuta kuin isketään vähän tämmöstä degreiserimönkkiä tänne sumutinpulloon ja suihkutellaan pintaan. Eiköhän sumutella eka degreiserit pintaan ja sitten vedetään vielä perään vaahtoa tuolla vesiletkuun liitettävällä vaahottimella. Tai siis pesuaineen levittimellä. Ei se kyllä hirveästi vaahtoa tuota. Pestäähän tämä toki sitten kintaan kanssa vielä ihan kunnolla, mutta kokeilla jos saatais tällään lähtemään enimmät. Sieltä niin degreiserillä läpi koko auto. Pitäisköhän meillä oikein vanteisiin kiskasta rakonpertit vaikuttamaan. Ja siellä kumminkin kahtoo jotakin ammattidetailereita, niin kirjoittakaa kaikki parhaat vinkit kommentteihin. Niitä ei ole ikinä tarpeeksi. Mä oon tosiaan ihan vastaalaikaja näissä hommissa, niin tietoa kaivataan. Suihkitahan sieltä vanteisiinkin myrkyt vaikuttamaan. Sillä aikaa kun degreiserit vaikuttaa, katsotaan pikaisesti harmillisen kurttua ajettu komia bemari. Kaupallisessa yhteistyössä Car Vertical. Ja sehän on tunnetusti palvelu, jolla saat autosta historian selville, syötä tänne vaan rekkari tai VIN-numero ja muista käyttää koodia VERGS, sillä saa 20% alennusta raporttihinnasta. Ja siitä lähdetään kahtomaan harmillisesti kolluutettu 435 bemari. Täältä löytyy kuvia tästä vehkeestä, on kyllä harmillisen näköisesti kolaroitu, sieltä on kaikki ripustu. Reppeytynyt irti. Ei ole ollut taksina eikä vuokra-autona tämä vekotin, ei ole myöskään koskaan varastettu ja matkan mittariakaan ei ole huijattu. Leimalta on mennyt 24 vuonna läpi, että kyllähän se on kuntoon tuon kolarin jälkeen leipastu. Ja tätä vekotinta onkin kolluutettu ihan urakalla, eli eka 2015 Saksassa, sitten 2017 ja sitten tässä on ilmeisesti tämä Suomessa tapahtunut kolari. Täältä kans nähdään, että vähän tuon Saksan toisen kolarin jälkeen se on tuotu Suomeen. Kyllä minä ainakin haluaisin tämmöiset tietää, jos olisin noin kallista pirssiä ostamassa. Eli ei muuta kuin Car Vertical käyttöön, jos on autokauppa suunnitteilla. Ja löytyy tälle nykyisestäkin vehkeestä varmasti mielenkiintoisia tietoja. Koodilla VERGS tai suoraan Bion-linkistä 20% alennusta raporteista ja tuette tätä meidän touhua sinne samalla. Nyt lähdetään iskemään vaahtoa pintaan, ettei degreiserit pääse kuivamaan. Sitten isketään tämä erittäin miehekäs painepesuri tulille ja aletaan pesemään. Melkein olisi tehokkaampaa oikeasti pestä vesiletkulla, kun ei tästä tule vettä tästä vehkeestä. Thank you.
No niin, nyt on esipesu tehty. Aika hyvin se puhistui jo nuilla myrkyillä ilman, että edes koskettiin maalipintaan. Mutta eiköhän käydä vielä kintaalla ja pesuaineella koko vekotin läpi, niin tulee varmasti puhasta. Sitten takas taas hankkoon pesuveet ja ei muuta kuin lähdetään kinnastelemaan. Pitäisköhän meillä huuhella tämä sitten ihan letkulla? Mahtaa olla tehokkaampi tapa kuin mitä tällä alkaa leikkimään. Sitten ei muuta kuin lähdetään kinnastelemaan. Kattoa me ei myllytetä tästä vehkeestä. Se olisi ehkä vähän niinku ekstraa tämmöselle autolle. Ja muutenkin tehdään yksi teppi killotus, eikä lähdetä hakemaan edes mitään täydellisyyttä. Kun tästä vehkeestä et täydellistä saa vaikka hinkkaisit 3 päivää myllyllä. Tässä on sen verran tuota muuta vikkaa maalipinnassa. Ja puskurit kans on vähän siinä ja tässä, että kosketaanko niihin ollenkaan myllyllä. Nää nimittäin kaipais niin raikasti uutta maalia. Huhtastaahan välissä nyt, kun ollaan saatu keula pestyä, niin ei kerkeä pesuaineet kuivamaan pintaa. Paljon tehokkaampi huuhella tällä vesiletkulla kuin tuolla Parksidein paidepesurilla. Ja sitten jatketaan kinnastelua. Voitais vielä lopuksi pyöräyttää nuo vanteet oikein kunnolla brushilla. Ja ei muuta kuin huuhtelu taas väliin, niin ei kerkeä kuivamaan sampoot kiinni. Nyt kun on kummatkin kyleet pesty, niin pesastaan vielä tuo perä ja ihan viimeisenä vanteet. Sitten ruvetaan kuivailemaan ja kokeilemaan sitä myllytyshommaa. Mukava kyllä opetella uusia taitoja. Mäkään on myllytyskonetta muuten käjessä pielly, kun pikkusen kokeillu siihen Daily Driver E36 kattoon ja konepeltiin. Silloin kyllä ainakin tuntui, että ei tää mitään ydinfysiikkaa oo, että ihan hyvin onnistu. Mutta saa nähdä, että miten nyt. Toivotaan parasta, eikä edes pelätä pahinta, koska tää on vaan high ace. Vähän enempi saattaa käsi väpättää, jos ekana työnä alkaisi tekemään jotakin Ferraria. Vaikka kyllähän tämäkin on tämmönen Japanin Ferrari. Aina meinaa tuo pakoputken pää unohtua. Ja ei muuta kuin huuhtelu perään. Sieltä vielä vanteet tiskataan kunnolla, niin onpahan sitten kaikin puolin puhas auto. En tiedä laitetaanko näihin pinnotetta, mutta pitää kahtoa sitten. Nää ei ookaan kyllä kovin likaiset, kun mä oon näitä aika ahkerasti pessy. Sitten kun aineet on vähän aikaa vaikuttanut, niin huuhellaan pois. Ja ei muuta kuin sama homma vielä kertaa 3 ja sitten aletaan kuivaamaan. Nyt tästä vasta rupiakin näkemään, että kuinka naarmunen tämä oikeasti on, kun tämä on puhas. Vaikka tämä onkin kauhean naarmunen ja kuppanen muutenkin, niin minun mielestä tämä on silti ihan uljas pirssi. Ja kun yleensä hiaset on semmoisia, että niissä on niin jotkut ruosteiset peltivanteet alla ja muutenkin semmosia niin käyttöauton näköisiä, minusta on mukava tehdä jotakin vähän erilaista. Tai sitten tämä on vain joku sairaus, mikä on suvussa tullut perintönä. Hiaseismi. Jotku varmaan sillä kahtoo, että on se hullu, kun vanhaa ruosteista hiasen raatoa tuolla lailla puunaa siellä, mutta tämä on sydämen asia. No niin, nytpä se on sotarat sun pellit kuivattu. Suhuuttelin kans paineilmalla kaikki pienet raot, että sieltä sai veet pois ja sitten pyyhin liinalla perään. Nyt tästä vasta niinku rupiaa oikeasti erottamaan, että kuinka naarmuilla tämä on. Kahtokaa oikeasti tätä vekotinta, hirveät pesunaarmut. Ja kahtokaa näitä kylykiä. Aivan karmeat. Kattokaa, kyllä tämä kaipaa myllytystä. Jännä nähdä kans, että saadaanko näitä jälkeä yhtään häivytettyä. Ja painotan vielä, että tästä vehkeestä ei ole tarkoituskaan saada täydellistä, vaan saadaan mahdollisimman hyvä lopputulos mahdollisimman pienellä vaivalla. Tää on kumminkin vain kurttunen hiase, niin ei tätä kannata 3 viikkoa ruveta hieromaan. Katsotaanpa ihan eka tai maalipinnan paksuusmittari, että miten tätä oikein ajetaan.
Ja sieltähän se löytyykin oikein tämmöisessä pehmusteessa tullut. Matkassa tuli kans patterit ja joku tuommoinen mötikkä ja sitten tämmöiset ohjeet kalibrointiin ja muuhun. Sieltä mitataan, että onko paljon tavaraa. 0,34. 35. Katsotaanpa lokarista. Siellä on 0,25. 0,28. Sinne on vähän vähemmän suihkastu. Kokeillaanpa, että paljon vaikuttaa lakaan puuttuminen. Tuolla on siis semmonen 0,34, 33. Sitten tuosta kun otetaan 0,21. Joo, aika paljon kyllä vaikuttaa. Eiköhän siinä ole lakkaa mistä kiillotella. Ei tätä varmaan koskaan ennen ainakaan myllytetty. Laikaksi ajattelin kokeilla ensi hättään tämmöstä Tokian vihreää vaahtomuovilaikkaa. Tehän tuolla testiä, vaihdetaan sitten karkeampaa, jos näyttää, ettei leikkaa tarpeeksi. Ja konneksi, jos lähettäis ensi hättään testaamaan tätä Milvaatskenia. Eli tämähän on siis tosiaan akulla pelaava epäkesko myllytyskone. Tässä on tällä hetkellä saa 50 millin laikka, mutta vaihdetaan tähän 125, niin passaa noihin autohommiin paremmin. Siinä on vähän speksejä tästä vehkeestä. Tämän 125 laikan tosiaan tilasi erikseen tähän, kun nuo ammattidetailerit puhuu, että tää on paljon kätevämpi autohommissa. Mutta voihan tätäkin käyttää sitten jossain justi, jos on aakeeta, laakeeta, pintaa. Kuusio kolo tuli ainakin matkassa, mikä on hyvä juttu. Ei tarvinnut alkaa ehtimään erikseen. Joo, sitten sinne vaihdetaan vähän pienempi talla. Tämä kone on 21 milliheitolla, mutta näitä saapi kans 15 milliheitolla. Siihen kyllä pitää sanoa rehellisesti, että en oo perehtynyt, että kumpi olisi oikeasti parempi tähän käyttöön. Tuntuu ainakin, että tämä on tehokkaampi, mutta hivenen niin epätarkempi. Mutta eiköhän se selviä tässä. Joo, se on hänessä. Tää johollinen kone näyttää olevan 15 milli epäkeskoliikkeellä. Päästään vähän sitäkin vertailemaan, että kumpi se on oikeasti parempi. Isketäänpä patteri kiinni ja kokeilla, että mitä tää oikein sanoo vai sanooko mitään. Ja sanoo kyllä. Tuolla meillä on kierrossäätö ja sitten tuosta saadaan myös lukittua tämän niin päälle, ettei tarvi koko ajan painaa tuota liipasinta. Täältä meillä löytyy sitten laikka. Katsotaanpa miltä se oikein näyttää. Semmonen pyörylä. Ei mitään erikoista. Ei muuta kuin isketään mahdollisimman keskelle tämä laikka ja sitten ruvetaan töihin. Kiillotusaineeksi on hommannut tämmöstä TLD Last Cuttia, kun amatimiehet suositteli. Tuo pitäisi olla semmoista, että mitä pitempään sitä ajat, niin sen hienommaksi se muuttuu. Eli justiin sopivaa tämmöiseen yksteppi kiillotukseen. Ei muuta kuin lähmäröi jää ihan reilusti tätä ainetta tähän laikkaan ensin, kun uusi laikka kumminkin kyseessä, niin tällä ilmeisesti kannattaa tehdä. Haisee muuten ihan jollekin Wunderbaumille tämä aine. Onpa kyllä hyvä hajun. Tulee ihan amisajat mieleen. Joo, eiköhän se nyt oo kostutettu, että me ihan höpöksi. Sitten isketään vielä tuommoset 4 pientä hernettä tuohon ja aletaan kokeilemaan. Voitais eka tuohon kylkeen vähän tesmata sitä laikan karkeutta. Sitten kun löydetään sopiva laikka, niin tehdään konepeltiin semmonen Satisfyinkin teippiraja ja katsotaan, että minkälaista jälkeä oikein saadaan aikaiseksi. Tänne lähmäröi jää eka vähän ainetta niinku tällä lailla näin. Ja sitten pannaan pienet kierrokset ja levitetään. Neljä ja puoli tonnia niin täyet, niin pannaan 3 tonnia. Tästäkin saa laittaa kommenttia. Ja sitten lähdetään myllyttämään tämä alue tästä. Pitäisiköhän tuo yhdesti nykästä vielä? Ja sitten pyyhitään pois ja katsotaan, että saatiinko yhtään mitään aikaiseksi. Saatiin paljonkin. Ainakin näyttää ensi hättään. Aika kiiltävän näköinen tuli kyllä. Ei tuosta niinku todellakaan kaikki lähtenyt, mutta kattokaa nyt mikä ero. Ennen ja jälkeen. On siinä melkoinen ero kyllä. Kokeillaanpa vaihtaa vielä pykälää karkeampi laikka ja katsotaan, että minkälainen jälke oikein sille tulee. Eli sieltä oranssi vaahtomuovilaikka testiin. Ja ei muuta kuin taas koitetaan mahdollisimman keskelle laittaa. Ja sinne valtavasti taas lähmäröi jää ainetta aluksi. Ja sitten sinne vielä tuommoiset läntit. Sitten vaan tämä toinen puoli kiskastaan tällä karkeammalla laikalla ja katsotaan, että kumpi on oikein parempi.
Pitäisiköhän kierroksia vähän pienentää? Nyt kun on tämäkin myllytelty samaan tyyliin, niin ei muuta kuin pyyhitään jäämät pois ja katsotaan, että miltä oikein näyttää. Pitäisköhän tähän oikein niin kuin käyttää jotakin ipaa, että saadaan nuo kaikki jämät pois. Pyyhkäis tähän iso ropaa nyylillä vielä, niin saadaan kaikki mahdolliset jämät pois siitä. Kattokaapa, onko jopa onnistunut tekemään hologrammeja tähän pintaan. Vähän niin kuin näyttää siltä. Ajetaanpa vielä uusiksi tuolla oranssilla, että jos se on uuden jämäkkyyttä tuo, että se tekee hologrammia. Tai sitten mä en vaan osaa. Pannaan kierroksia sen 3000 ja kokeillaan sille. Nyt aion kans vähän pitempään tuota ainetta, niin saan nähdä, että miten vaikutti. En mä tiedä, oliko ne holoja äskenkään, kun eikö se pitäisi niinku tuon koneen pyörimisen mukaisia olla, kun ne oli enemmän semmoisen ison pesunarmun näköisiä. Nyt kyllä näyttää hyvälle. Kerta kaikkia. Katsotaanpa lampun kanssa, sittenhän se selviää se totuus. Ei se nyt pahan näköinen ole, mutta kyllä siinä ehkä näkyy vähän tuommoista pientä ajojälkeä. Vai eihän se säteile sitten jostakin muualta. Kokeillaanpa tähän kylkeen vielä tuolla oranssilla. Vaikka itse ei välttämättä haittaiskaan nuo tuommoiset holot, niin en noita kehtää jättää, kun mä haluaisin kumminkin opetella tän laji ihan kunnolla. Sitten pyyhkästään ja katsotaan, että mitä oikein saatiin aikaiseksi vai saatiinko yhtään mitään. Sieltä vähän iso ropaa nyylillä vielä. No en tiedä, onko ne hologrammeja vai onko ne sitä, että mä vaan jostakin ajan huonommin. Kun tässä keskivaiheella ei kyllä näy niinku yhtään hologrammeja. Mutta sitten reunoilla on, että onko ne tällaista pesunarmoa ja mä oon vaan huonosti ajanut tuolta. Kohta on koko autokoti liikkutäkki. Piti tuohon etuovenkin kokeilla. Tähän tuli kyllä aika priimaa jälkeä, pakko sanoa. Eihän ne nuo kaikista syvimmät naarmut lähde, mutta aika hyvä tuolla niinku yksteppi myllytykseksi. Tuolla vihreällä laikalla nykäsi ja sen verran vaihon kans konseptia, että aion pitempään tuo aineen. Sehän se on varmaan tuossa aineessa ajatus, että ajetaan se oikeasti loppuun, kun se kerran menee koko ajan niinku hienommaksi. Mutta eiköhän testata tuota Tokyön konetta välissä. Saahan päättää sitten, että kummalla koneella tehdään koko auto. Siinä sitä riittääkin projektia ja huomiselle on sovittu se pinna. Niin tämä on vähän niinku pakko saada nyt valmiiksi tänä iltana. Mahtaa tulla pitkä ilta, mutta vis me look. Ja ei muuta kuin öpnäs här. Ja siellähän meiltä löytyy ite mylly. Pitkän näköinen on roikka. Ja siellä tulee kans varaa hiilet tähän. Ja sitten tuommoinen kahva. Ja käyttöohje. Semmonen. Katsotaanpa minkälainen ero milvaukeni on. Ei oo edes paljon isompi tämä milvaukeni. Entä paino? Aika lailla samanpainoisia kummatkin. Ei muuta kuin isketään laikka kiinni ja tehdään tälläkin testi. Katsotaanpa tarvitaanko me edes jatkoroikkaa vai riittääkö tässä ihan tää oma piuha. No kyllä tää nyt aika pitkälle riittää. Joo, tehdäänpä tuohonkin semmonen testineliö. Ai niin, pitääkö tää johto laittaa täältä niinku ammatti detailerilla. Ei raavit tuohon kylykeen sitten. Levitetäänpä ensin. Ja sitten työstämään. Thank you.
Pannaanpa sitä kierrokset ihan minimiin ja tehdään semmonen viimeistelyveto. Katsotaanpa, että mitä saatiin oikein aikaiseksi vai saatiinko yhtään mitään. Tää on ainakin semmonen huomattavasti tasaisempi ajaa. Varmaan johtuu justiin siitä 15 millin heitosta. Noita milvaukeneitakin saapi tosiaan sillä 15 millin heitolla, että ainakin mukavampi ajaa, mutta en tiedä sitten, että onko tää vähemmän tehokas kuin se toinen. Ja ei muuta kuin pyyhkästään jäämät pois. Otetaan sitä vielä ipalla. Sieltä vielä vähän myrkyllä pyyhkästään, niin ei jää mitään rasvoja siihen. Kyllä, siihen iso ero tulee. Kattokaapa, tuossa on ennen ja sitten jälkeen. Ennen ja jälkeen. On tämä huomattavasti paremman näköinen, kerta kaikkiaan. Pakko käyttää ihan nopeasti auringossa tätä vekotinta, että näkee, että eihän tästä oikeasti tuu mitään hologrammimonsteria. Hyvin, kyllä erottuu täällä auringossa nuo kaikki kohdat, mitkä tästä vehkeestä on kiilloteltu, kerta kaikkiaan. Mutta ei kyllä tuossakaan näy mitään hologrammeja, vaikka tuo on vetty sillä karkeammalla. Ja tässä on sitten ollut se hienompi laikka käytössä. En tiedä, kummallahan tuota vetäis. Kyllä me tehdään nyt semmonen ratkaisu, että oranssilla laikalla koko auto läpi. Isketäänpä tähän konepeltiin keskelle teippi, niin nähdään ihan oikeasti, että minkälainen ero me saadaan aikaan. Siihen niin. Jubileemallin maskia voitais kans vähän teipata umpeen, että ei sitä pilata kiillottelemalla. Tämä on niin hieno, että kyllä tähän pitää vähän nähdä vaivaa. Jos tässä innostuu kovaksi detailereksi, niin pitää kyllä hommata tuommoinen milvaukeni, mutta vaan tällä 15 milli iskulla. Muuten nimittäin vaikuttaa tosi hyvältä koneelta, mutta tuo 20 isku varmaan tekee sen, että se täristää aika paljon käsille. Ja viimeistelyveto kevyesti. Pyyhkästäänpä välissä vähän pois ja tarkastellaan tuloksia, niin opitaan tässä samalla koko ajan. Kyllä, minusta vielä detaileri tulee, kun mä nää kaikki romut kiillottelen, niin pakostakin siinä oppii. Ja homma jatkuu. Nyt on aineet pyyhitty pois ja sitten repäästään teippiä ja katsotaan, että minkälaisen eron saapi tuommoisella kevyellä hierasulla vai saapiko minkäänlaista. Ei muuta kuin revealtet ruut. Kyllähän siinä melekonen ero näkyy. Ihan niinku tällä puolella olisi lakka ja toisella puolella ei ollenkaan. Joo, tulee siihen eloa tähän hiasen maalipintaan. Kattokaa nyt! Tuohon on aivanko eri maailmasta tuo toinen puoli. Noin pienelläkin hierasulla saa tuommoisen eron. Tämähän onkin mukava laji, kun heti näkee oman työn tulokset. Ei muuta kuin lähdetään nykäisemään koko auto yli tuolla kompolla ja katsotaan sitten, että minkälainen sitä oikein tuli. Ja aamulla sitä lyö vielä epukaatit kaiken kruunuksi siihen pintaan, niin tulee kyllä viimeisen päälle hipsukainen. Pakko vielä lampun kanssa pikkusen hehkuttaa. Kahtokaa nyt tätä muutosta. Aivan mahtava. Sitten kun miettii vielä, että minkälaisia tuloksia voi saada kolme steppi myllytyksellä, niin kyllä tää laji pitää opetella kunnolla. Tämähän on mukavaa. Ja tää muutos saattaisi olla vielä isompi, jos tää auto olisi ihan oikea musta, eikä tämmönen metallihohtoväri. Mutta kyllä tässäkin huomaa eron. Nyt riittää hehkutukset ja ei muuta kuin mylly laulamaan. Tästä tulee vielä pitkä ilta nimittäin.
Yksi minkä tässä hoksaa, niin tuossa poispyyhintä vaiheessa tahtoo tulla semmoista pientä jälkeä tuohon pintaan. Siis ei niinku mitään oikein isoja naarmuja, mutta semmoista pientä mikronaarmua. Ilmeisesti aika pehmeä lakka tässä vehkeessä, mutta sitäpä ei tiedä, että millä mallilla tää on oikein maalattu silloin joskus. Tää on siis alunperin hopian värinen. Nyt on pelti myllytelty ja ei muuta kuin loppuauton kimppuun. Kello on jo 6 illalla, viis miluk. Tästä tulee oikeastikin pitkä ilta, mutta palataanpa sitten kun on saatu hommaa etenemään. Otin nyt taas tämän Milwaukeenin käyttöön, kun tähän kun pikkusen laittoi kierroksia lisää, niin parani meno huomattavasti. Tää olikin ihan miellyttävä killottaa. Updateja. Lokarit on työllä ja vaihoi vihreän laikkaan. Rupesi mietityttämään, että onko se sittenkin tuo oranssi liian raaka tuommoiseen yksteppi kiillotukseen, niin mennään tuolla vihreällä laikalla nytten loppuauto ja tulee mikä tulee. Kauheata arpomista, mutta semmoista se on tämä opettelu. Ja näläkä kuolema meinaa iskeä kans, mutta onneksi Jenni aikoo käydä hakemassa vähän pizzaa. Mulla kun ei ole autoa millä liikkuu, kun tämä hiase on kiillotuksen alla. Tai autoja olisi kyllä, mutta yksikään romu ei ole leimassa muut kuin hiase. Pakko ottaa pikku update, kun alkaa pikkuhiljaa onnistumaan. Kattokaa nyt, tuon pilarin tuosta myllytteli. Tuli kyllä tosi hyvä. Tuolta ei ole vielä myllytetty niinku näkyy. Tää on kyllä palkitseva laji. Kokeillaanpa, että saahanko tämän puolen pilaria yhtään parannettua, kun siinä on tuota maalirajaa ja muuta. Kyllä se vain mahtoi tulla tästä käyttistä, tästä Milwaukeenista. Ei oo kyllä missään nimessä huono peli tuo toinenkaan, mutta tää on vaan niin kätevä, kun ei tarvi johtoa vielä matkassa. Mutta onhan tuo toinen paljon edullisempi, että jos kerran kesässä myllyttää autoa, niin ehdottomasti tuo on se valinta. Mutta sitten jos enempi tekee, niin tää on kyllä soiva peli. Mutta sitä vaan kannattaa harkita, että kummalla iskulla ottaa. Mutta ei tässä 2.1:ssäkään mitään ongelmaa, kun oppin vaan vähän käyttämään. Ei hävinnyt maalirajat vielä noin vähäisellä jynsäyksellä, mutta katsotaanpa kummeniko yhtä. Joo, pitäis olla karkeammat aineet tuohon ja useamman kerran ajaa. Katsotaan, jos jääpi aikaa, niin voitais vielä vähän koittaa hierasta tuota. Mutta eka kyllä koitetaan saada loppuauto vähän paremmalle mallille, ettei tuu hirveä kiire. Ja sieltähän se ruokalähetys tuli. Elähän huoli pääsee syömään. Kiitos Jenni. Ai että kylläpä maistuu, vaikka tää ei oo kyllä oikein semmoista urheilullista ruokaa. Saa nähdä, että miten ne nuo myllytyshommat taittuuko tämmösen lätynnykäiseen kiduksiin. Nyt syöpästään ja sitten myllytyshommat jatkuu pitkälle yöhön. Sinne sujahti. Ja ei muuta kuin takaisin töihin. Yllättävän pitkään kestää akku tässä vekoottimessa, mutta kyllä silti kannattaa 3 olla. Jos siis aikoo myllyttää koko auton kerralla. Ei ihan kerkeä ladata täyteen siinä ajassa, kun tän saa kulutettua tyhjäksi. Sitten vähän kierroksia pienemmällä ja kerran vielä kevyesti läpi. Ja sitten vain pyyhitään ja priimaa pukkaa. Näihin kaikkiin kahvankolloihin pitäisi olla semmonen vielä pienempi myllytyskone. Joo, se on hyvä. Mutta joo, myllyttely jatkuu ja katsotaanpa sitten, että kuinka pitkään oikein meni. Kattokaapa, kun sai hyvin tästä ovesta narmut häivytettyä. Tuossa ylempänä oli siis samanlainen tai jopa pahempi narmu kuin tämä alempi, tai ei siitä näy juuri mitään enää. Kyllähän siinä vähän jotakin näkyy, jos oikein läheltä kahtoo, mutta sitten tällä kauempaa, niin ei kyllä erotu. Hierrastaahan vähän tuota alempaakin ja katsotaan, että miten se oikein muuttuu. Ihan yhtä hyvin ei saanut häivytettyä kuin tuota ylempää, mutta kyllä se nyt paljon huomaamattomammaksi muuttu. Sitten takakulmasta pari paikkaa vielä ja voidaan siirtyä toiselle puolelle. Mutta hyvin se kyllä alkaa kiiltämään. 3 hours later. No niin, nyt olisi hipsukainen myllytelty kokonaan läpi. Kyllä sitä näköjään kuppasestakin hiasesta voi saada aika kiiltävän. Kattokaa nyt, minusta ainakin näyttää hyvälle. Ja takkaa kans ihan kuin eri auto. Kerta kaikkiaan. Muuttu tässä kyllä ylleisilimme melko lailla. Mutta kyllä tässä lajissa saapi melkoisesti kulumaan tuota aikaa. Kello on nimittäin jo 12. Rouva taisi justiin kurvata valovalla pihan, niin me lähdetään saunaan ja nukkumaan. Ja aamulla ruvetaan sitten kahtumaan niitä pinnotteluhommia.
The next day. No niin, uusi päivä, uudet kujet. Kello on 8 aikaa, täällä joku 7-8 astetta pakkasta. Nyt vaan odotellaan, että pinnoittaja tulee ja sitten ruvetaan kahtumaan niitä hommia. Ja sieltähän meillä pinnoittaja saapuukin. Ja siellä on kompurakin perässä. Katsotaan kans vähän kuivajääpuhallushommia tänne. Huomenta! Joo, ei muuta kuin ruvetaan tekemään sotasuunnitelmaa. Käydäänpä kahtomassa päivän projekti, että mitä se mestari tuumaa siitä, että onko toivoton tapaus. Miltä vaikuttaa? Kyllä me tähän pinta saa. Emmäkö yksi steppinä vai vetäisi siihen? Ei jos millään aika riittänyt 3 steppimyllytykseen. Kyllä tästä hyvää tullut. Tulee, minä kans luulen. Joo, eihän siinä kun aletaan pinnottamaan. Joo. Ja tähän hiaseenhan me isketään Suomessa kehitetty vulkanoituva pinnote, eli epukoatti. Tuosta pinnotteesta oma sarja kaikille ajoneuvoille, eli justiin autot, moottoripyörät, työkoneet. Sitten oma sarjansa on venneille ja antigraffitille. Täällä meillä on muutamia testikappaleita, mitä tällä on tehty. Eli tässä on justiin ihan mattautuneelle maalipinnalle veetty se pinnote. Eli tuossa ei ole pinnotetta ja tuossa on. Täältä löytyy sitten venepinnotteesta esimerkkipalanen. On muuten lipakan tuntunen pinta. Kerta kaikkiaan. Täällä on sitten tämä antigraffitipinnote veetty kivipinnalle. Kahtokaapa. Kyllä tuosta on pikkusen helpompi poistaa graffitit kuin mitä tästä karkeasta pinnasta. Tässä on kans tämmönen vanha haallistunut Coca-Cola-purkki pinnotettu puoliksi, niin tästä kyllä näkee hyvin, että mitä tuo pinnote oikein tekee. Mutta jos sulla on tarvetta pinnotukselle johonkin ajoneuvoon, venneeseen tai muulle pinnalle, niin ei muuta kuin Matille yhteyttä. Tästä pinnotteesta tosiaan löytyy monta sarjaa, niin on muuten tosi monikäyttöinen tuote. Hielo.fi, linkki löytyy biosta, ja onnistuu kans puhallukset kuivajäällä ja hiekalla. Ja sitten ei muuta kuin lähdetään konepeltiä pinnottelemaan. Eli sinne ensin sienellä levitetään itse pinnote, ja se ajetaan sitten myllyllä vielä kiinni. Mattikin, me ensin ottaa testiin tuon milvauken, että olisiko se tuommoinen pätevä kampe. Ei oo kuulemma tähän mennessä uskonut tuommoisiin akkuvehkeisiin, mutta katsotaan mitä se sanoo. Ja sieltä ajetaan pohjapinnote kiinni. Ja sitten kun se on sinne ajettu kiinni, niin ei muuta kuin pois pyyhintä. Eka otetaan ykkösliinalla enimmät pois ja sitten vielä kakkosliinalla kunnon kiillotus siihen päälle. Tähänhän tosiaan tulee sitten vielä kakkospinnote päälle, kun ollaan saatu koko auto kierrettyä tuolla pohjapinnotteella. Pikkusen meinaa olla haastava auto, kun tässä on oikeasti niin pehmeä lakka, että sitä ei uskokaan. Ilikeästi kyllä puuttuu tuota lakkaa, mutta ei muuta kuin vetään pinnotteet päälle. Nyt on konepeltiin nykästy pohjapinnote ja seuraavaksi lähdetään kiertämään koko auto tuolla. Sitten kun se on tehty, niin asennetaan kakkospinnote siihen päälle. Ja sitten kun on kakkospinnote laitettu päälle, niin annetaan kuivaa yö yli ja sitten se on valmis. Mutta minä tekevyn nyt kaveriksi tähän hommani, saadaan vähän vauhtia. Katsotaanpa sitten, että miten se kakkospinnotteen laitto tapahtuu. Pikku paussi pinnotushommista ja tuli ulkona käymään, niin tällähän tulee takatalavi. Siinä on kohta hielon jääkarhu luonnollisessa elinympäristössään. Tähän Mercedekseen on nykästy kans tuo epukoat pinnote. Pitääkö jää hiase kohta viereen ja kahtoa, että kumpi on kiiltävämpi? Vähän kyllä antaa Mersu tasoitusta sillä, että tuolla on kumminkin Oulusta karnistettu Taivalkoskelle. Hielollahan on siis hallitilat Oulussa. Täällähän ollaan jo melkein finaalissa tuo ekan kerroksen osalta. Nyt kun on pohjapinta valmis, niin pidetään ruokatauko ja sitten isketään tähän se viimeistelypinta. Mutta kyllä näyttää jo tässä vaiheessa hyvälle. Ai että se näyttää hipsukainen hyvältä kerta kaikkiaan. Eihän siitä millään täydellistä saa, kun tuo maalipinta on tuossa mitä on ja kauheasti syviäkin armuja. Mutta on tuohon tapahtunut kyllä aivan älytön muutos siitä mitä tuo oli. No niin, nyt käytiin alatiinot syömässä ja sitten ruvetaan vetämään tuohon se kakkospinta. Ja sieltä lähdetään iskemään pinnotetta pintaan. Tätä ei tosiaan ajeta enää myllyllä, vaan tää vaan pyyhitään sienellä pintaan ja sitten pyyhitään mikrokuitulinnalla pois. Sitten vaan tuolla ei koko auto ympäriinsä ja annetaan yö yli kuivua. Sitten päästään ajamaan pihalle ja oikeasti näkemään, että minkälainen siitä tuli. Tehdään sitten kans vähän veellä testejä, että miten se oikein hylykii. Tämmönen pinnotehan on siitä hyvä, että siihen ei sitten mikään lika enää tartu läheskään yhtä jämäkästi. Tämä käsittely pitää kyllä tehdä jossain vaiheessa vielä semmoisen auton, missä on oikeasti hyvä maalipinta. Ja siihen eka joku 3 steppi kiillotus ja sitten tämä pinnote vielä, niin kylläpä tulisi hyvä. No niin, nyt on kylyki nykästy kakkospinnalla ja sitten on peräluukun vuoro. Hyvältä kyllä näyttää. Kattokaapa, on muuten pikkusen pramia hiase. Nyt on saatu kakkospinnat hierottua koko autoon ja nyt se annetaan kuivua tässä yön yli.
The next day. Uusi päivä, uudet kujeet. Matti lähti jo eilen ajelemaan takaisin Ouluun, mutta nyt täällä on hipsukainen saanut rauhassa kuivua. Niin eiköhän käytetä sitä pihalla ja sitten vielä kokeilla vesiletkulla, että miten hylkyvä pinta tuohon oikein tuli. Me kanssa eilen vähän leikittiin tuolla epukoatilla eri materiaaleihin, niin katsotaanpa minkälaista jälkeä saatiin aikaiseksi näihin. Eli tässä esimerkiksi pinnotettiin tämmönen varastohylly ja varmaan sanomattakin selvää, että kumpi puoli on oikein vejetty epukoatilla. Tämä on oikein tämmönen karhea ja nahkea tämä pinta, ja tämä pinta on sitä oikeinkin tuommoinen liukkaan tuntunen. Sitten vejettiin tämmönen muovinen tuoli puoliksi. Varmaan tästäkin näkee, että kumpi puoli on vejetty epukoatilla. Eli tuohon nykästiin se, ja sama juttu tässä, että oikeinkin tämmönen liukkaan tuntunen pinta tulee. Ja tämä sitten taas on tämmönen karhea ja nahkea. Sitten nykästiin kans tämmönen Bemarin vanha ensiapulaukku puoliksi. Niin tästä kyllä kans näkee hyvin, että kuinka paljon se oikein tuopi tuota väriä takaisin. Ja kattokaapa, että minkä näköinen tästä moottorista tuli, kun laitettiin tuohonkin se pinnote. On kyllä mahtava hoksata, että Suomessakin vielä kehitetään tuommoisia tuotteita kuin tuo epukoatti. Ja Matti on tosiaan käynyt koulutukset tuohon pinnotushommaan. Ja saman kato alla onnistuu kans nuo myllytyshommat, että saadaan kunnolla se pohja minttiin. Eli jos sulla on tarvetta pinnottaa auto, työkone tai vaikka vene, moottoripyörä, oikeastaan ihan mitä vaan, niin ota yhteyttä hielo.fi. Toimipiste on Oulussa, mutta tarvittaessa kyllä autot liikahtelee ympäri Suomen, jos on vähäkään isompaa savottaa. Ja jos on tarvetta puhistaa jotakin pintoja, niin ei muuta kuin tilaa ensin kuivajääpuhalluksen pohjalle ja sitten siihen kuule epukoatit pintaan, niin on hyvä setti. Mutta nyt otetaan hiase ulos ja katsotaan, että minkälainen on lopputulos. Ai että tää näyttää hyvälle täällä pihalla, vaikka tässä silti kaikki samat lommot ja naarmut ja lakanpuutokset on, niin kyllä tää on ihan ko uusi auto. En tiedä miten kameralle välittyy, mutta ainakin näin niinku livenä, niin huhuh, mikä muutos tälle vehkeelle on käynyt. Siitähän voipi melkein ihteensä kyleestä peilailla. On kyllä kerrassaan mahtavan näköinen hipsukainen. Tekee nyt entistä pahempaa ruveta tästä kaaria pillaamaan. Iskäkäähän vielä kommenttia, että pitääkö ne oikeasti pilata ne kaaret? Oissa se kyllä hieno, kun tähän vielä kunnon mutarenkaat vaikka kultasena tai sitten mustana. Ja sitten näin kiiltävä hipsukan, niin ai että. Tällähän olisi nyt hyvä lähteä ajamaan offiakin, kun jos menee kurra, niin ei muuta kuin pesasee vaan painepesurilla pois, kun tässä on kyllä niin livakat pinnat, että en tiedä pysyykö tuossa edes kurat kiinni. Kameralla ei oikein saa niinku tuntumaa vielä välitettyä, mutta on tässä oikeasti liukkaan tuntunen pinta. Ja nämä takavalotkin kyllä ehostu eri hyväksi, kun mä noitakin vähän hierasin myllyllä. Tempastaahan hipsukainen takaisin sisälle, ettei mene likaseksi ja tehdään vielä letkutesti. Se on mielenkiintoinen kyllä nähdä, että miten se oikein hylykii. Sitten tähän tämmönen välikevennys. Petti tuossa tuo vesiletkun pikaliitin ja minä olen aivan märkä koko ukko. Suoraan naamalle päsähti ja mulla on mikit ja kaikki aivan märkänä. Toivottavasti tästä kuuluu vielä. Kaikkea sitä kyllä tapahtuukin. Suoraan naamalle päsähti. Nyt kun ollaan tuosta virkistävästä kokemuksesta palauduttu, niin otetaan hylkivyystesti. Ja se testataan konepeltiin. Tuossa on kaikista huonoin maalipinta, älyttömästi kiveiskuja ja puuttuu lakkaa. Ja ei muuta kuin testataan. Kattokaapa. Kattokaapa. Siitähän lähtee veet kuin hanhen selästä. Voipikohan nuin edes sanoa. Nätisti kyllä lähtee veet tuosta. Ja sitten kun se näin hyvin hylkii vettä, niin sen voi kuvitella, että ei tähän samalla lailla mikään likaakaan tartu. Kokeillaanpa tänne kylykeen. Joo, täällä sama homma. Ei siinä vesi paljon makkoile. Joo, ei siihen vesi jää seisomaan. Tämähän pystyy melkein kuivaamaan tällä vesiletkulla. Kattokaa nyt, kun tulee kuiva viimeisen päälle. Kokeillaanpa samaa juttua vielä tällä hyllytasolla, kun tässä on lähtöjään karkeampi pinta kuin tuossa autossa. Eli ekana pinnoittamaton. Siihen jää tuollain vesi seisomaan. Entä sitten pinnotettu? Aivan eri lailla hylyki. Kattokaa nyt. On valtava ero. Pinnoittamattomassa vesi seisoo tuollain ja pinnotetussa se menee tuommoiselle kuplille. Ja sitten jos tästä otetaan tämä pellinpalanen ja kaajetaan pois, tuo jääpi siltikin ihan märäksi, niin kuin näkyy. Ja tähän ei jääkö muutama pisara. Ja tuota pellinpallaa ei ole tosiaan edes mitenkään myllyllä hierottu, eli siihen vaan tehtaan pinnan päälle vetty epukoatti. Hielo.fi, jos pinnotukset kiinnostaa, mutta tämä video rupiasi olemaan tässä. Ja tähän peukku videolle, jos tykkäsit, heitä kommenttia mitä olit mieltä, laita kanava tilaukseen.
Ja jos olet oikein hurja luonteeltasi, liity RV Grevin jäseneksi. Pääset meidän mukavaan WhatsApp-ryhmään 4 kuukauden jälkeen tulleen vähän avaimen perää, tarroja, henkilökohtaista kiitoskorttia ja saat kaikki nämä muut edut käyttöön. Tää oli tässä. Taivalkosken isojalka kiittää ja kuittaa.